Moi! We are Mikko and Tanya, and this is Curiouses. Today we're going to talk about our time in Rome, and in this episode we're going to speak Finnish, so if you need English subtitles, please turn them on. Follonikasta matka jatkuu Roomaan, ikuiseen kaupunkiin. Mikon kanssa me ollaan käyty Roomassa yksi viikonloppu muutama vuosi sitten, mutta lapsille tää oli eka kerta, kun he pääs käymään siellä. Ensimmäisenä iltana me etsittiin meidän majoitus. Meillä oli sieltäkin Airbnb melko lähellä Päärautatieasemaa. Kyllä. Eli Termiiniä. Ja käytiin majoittautumassa. Sitten Mikko kipasi ruokakaupasta vähän ruoka-aineksia. Tehtiin ruokaa ja meidän Airbnbin kattoterassilla sitä nautiskeltiin. Ja otettiin eka ilta ihan lunkisti. Seuraavana aamuna lähdettiinkin sitten tutustumaan historialliseen Roomaan ja haettiin liput Palatiinuskukkulalle. Samat liput käy sekä Kolosseumille että Palatiinuskukkulalle ja ovat voimassa 2 päivää. Ja ne kannattaa ehdottomasti hakea sieltä Palatiinuksen puolelta, koska tonne Kolosseumin lipunmyynnillä on erittäin pitkät jonot. Palatiinus oli tietenkin aika ihmeellinen ja huikea ja uskomatonta nähdä, että minkälaisia palatseja Rooman keisareilla siellä on ollut. Ja Palatiinuskukkula tietenkin kätkee taakseen monta erilaista tarinaa. 5000 vuotta sitten papit taloissa koputteli oviin ja huusi ovi auki, että tapahtui hirveitä. Ja sitten ne tuli avaamaan aina. Ja sitten ne myi leipiä ja sanomalehtiä. Ai ne papit? Niin. Okei. No, ne on ollut varmaan ennen joitain taloja. No, mitäs niissä taloissa on tapahtunut? Ehkä salamurhattu. Ketä siellä on salamurhattu? Tyyppejä. Palatiinuskukkulan jälkeen todettiin, että jätetään Kolosseum seuraavalle päivälle ja jakaannuttiin 2 porukkaan. Me naiset lähdettiin käymään keskustassa vähän shoppailemassa, kiertelemässä kauppoja. Ja samalla löydettiin uusi kauppakeskus, joka on ihan keskustassa. Ja sen katolle pääsee ja sieltä on aivan huikeat näkymät sinne Rooman kattojen ylle. Käytiin vähän siellä tutustumassa ja kierreltiin keskustaa, kunnes sitten lopulta tultiin illalla takaisin meidän majoitukselle. Me miehet sen sijaan lähdettiin katsomaan, josko kreikkalaisessa kirkossa olisi ehtoopalvelusta. Ja sinne mentiin, mutta siellä oli vaan jonkun häät, eli ei päästy ehtoopalvelukseen. Ja sitten lähdettiin etsimään vessaa. Roomassa ei ole kovin saavutettavia yleisövessoja, vaan siellä niitä lähinnä ravintoloissa. Ja nekin on välillä erittäin huonossa kunnossa, siellä ei välttämättä ole paperia ja niin poispäin. Joo, erityisesti lasten kanssa matkustaessa tosiaan vessat on yksi suurimmista haasteista Roomassa. Niitä on harvakseltaan ja nekin mitä löytyy voi olla tosi huonossa kunnossa. Paperia ei välttämättä ole ja vesi ei välttämättä toimi, käsiä ei saa pestyä. Ja meillä lapset oppikin aika nopeasti Roomassa, että vessahätä ei ole silloin kun on hätä, vaan silloin kun vessa löytyy. Kyllä. No, lopulta päästiin kotiin ja sen päivän aikana tulikin käveltyä 16 kilometriä yhteensä. Eli lasten jalat oli aika lailla poikki. Sitten illalla meillä tarjoutui semmoinen uskomaton mahdollisuus, aivan mielettömän hyvä tuuri siinä, että meidän majoittaja kutsui meidät sillä kadulla juuri sinä iltana kerran vuodessa järjestettävän katujuhlaan. Ja se olikin aikamoinen kokemus. Siellä oli kaikki kadun perheet tuoneet pöytiä kadulle, katu oli suljettu ja kaikilla oli siellä ruokia, juomia ja kaikista pöydistä sai käydä hakemassa ja maistelemassa eri kulttuurien ruokia. Siellä oli varmaan 5 eri mantereelta asukkaita. Ja
Musiikki soi ja juhlat jatku pitkälle aamuun asti. Meillä oli takana niin pitkä päivä, että ei ihan loppuun asti jaksettu, vaan mentiin vähän aikaisemmin jo nukkumaan. Kyllä. Seuraavana aamuna sitten meidän matka jatkui kohti Kolosseumia. Meiltä oli ihana kävelymatka Kolosseumille, joten päästiin lähteen sinne ihan vaan jalkaisin. Se oli tosi hauskaa, koska oli ihana mennä kohti Kolosseumia ja nähdä se pikkuhiljaa siellä lähentymässä. Ja se antoi ihan erilaista tunnelmaa siihen aamuun. Kyllä. Kolosseumille on hidasta päästä. Vaikka meillä oli liput, niin silti jouduttiin jonottamaan varmaan tunnin verran. Ja sitten sen lisäksi niin siellä on hirveä määrä ihmisiä, jotka yrittää myydä kalliimpia lippuja, joilla pääsee sitten jonon ohi. Mutta meidänkin perheelle se olisi tullut maksamaan monta kymmentä euroa. Ja me oltiin valmiita jonottamaan se, me oltiin siihen varauduttu. Vaikutti meistä siltä, että helpoiten sinne pääsee tavallisessa jonossa niin, että tulee paikalle ennen avaamisaikaa tai sitten joskus puolen päivän aikoihin, kun helle on kuumimmillaan, niin näytti olevan jono lyhyt, mutta se saattoi olla toki vaan sen päivän kokemus. Lippujen kaupustelijoiden lisäksi siellä oli monenlaisia muitakin kaupustelijoita, jotka myi vettä ja selfie-keppejä ja milloin mitäkin, aivan kauhean määrä kaikenlaista tavaraa. Ja niistä kyllä helpoiten pääsee eroon kahdella tavalla. Joko niin, että sano erittäin tiukasti ei, tai sitten niin, että ei edes katsonut kohti. Erityisesti ruusukauppiaita kannattaa varoa. Se on yksi perinteinen tapa huijata rahaa ihmisiltä, eli myydään ruusu pienellä rahalla ja siinä välissä kun sitä pientä rahaa kaivaa esille, niin he avustavat siinä ja ottavat sitten isot rahat talteen. Kolosseum oli aivan uskomaton paikka ja sieltäkin löytyy monenlaisia tarinoita. Täällä ne gladiaattorit taisteli aamulla ensin eläimiä vastaan metsästäjinä ja iltapäivällä sitten toisiaan vastaan kuolemaan asti. Kolosseumilla oli todella tukahduttavan kuuma, niin kuin koko Roomassa jokseenkin koko sen ajan, kun me oltiin siellä. Ja niinpä me sitten lähdettiinkin nauttimaan ihanasta ostoskeskuksen viileydestä meidän Kolosseum-aamupäivän jälkeen. Rooman lentokentän lähellä on iso ostoskeskus Parco Leonardo, jossa ei ihan hirveästi myöskään siellä käy turisteja ja siellä on tosi hyvät kauppavalikoimat. Niinpä me lähdettiin junalla sinne. Keskustasta sinne on noin 20 minuutin junamatka ja ihan paikallislipuilla tai meidän tapauksessa Interrail-lipuilla pääsee sinne menee junalla. Ja siellä kulukin sitten iltapäivä ostellessa vähän uutta vaatetta ja tuliaista kotiin tuotavaksi. 3. päivänä päätettiin taas käydä katselemassa perinteisiä turistikohteita Roomassa ja aloitettiin reissu Vatikaanin Pietarin kirkon aukiolta. Ja myös 3. meidän kokonainen päivä osoittautui aivan tuskaisen kuumaksi. Roomassa onneksi on tosi hyvin erilaisia vesipisteitä, josta pääsee omaa juomavesipulloa täyttämään. Jos vesi ei ole juotavaa, niin siellä on aina kyltti, että ei pullotettavaa. Mutta vesipisteitä löytyy ympäri kaupunkia ja niistä saa kylmää raikasta vettä, joka on tosiaan juomakelpoista. Ja se on tosi hyvä, koska helteellä on tosi tärkeää pitää huolta siitä, että on juonut hyvin. Ja se on myös totta kai ekologisempaa kuin muovipullojen kantaminen mukana. Eli suositellaan kaikille, käyttäkää niitä Rooman vesipisteitä, se on erittäin hyvä laatusta vettä. Ja itse asiassa se ei ole pelkästään Roomassa, vaan sama käytäntö on ihan koko Italiassa. Kyllä. Vatikaanin jälkeen me jatkettiinkin niitä keskustan perinteisten turistinähtävyyksien katsomista. Ensimmäisenä me käytiin tutustumassa espanjalaisiin portaisiin ja käytiin tietenkin kiipeämässä ne ylös ja alas. Sen jälkeen olikin jo lounasaika ja käytiin vähän haukkaamassa keskustassa lounasta. Kyllä. Ja sen jälkeen mentiin katsomaan Barberinin metroaseman lähellä sijaitsevaa Kapusiinimunkkien luostaria, yhtä Rooman, voisi sanoa, että erikoisimmista kohteista. Siellä on Kapusiinimunkkien ihan oikea hautakammio, eli ossuaari, eli luukammio. Ja
Se mikä siinä on erikoista verrattuna moniin muihin Välimeren alueella oleviin ossuaareihin on, että kapusiinit on koristelleet sen ossuaarin munkkien omilla luilla. Siellä on todella kauniita, upeita koristeita tehty näistä luista ja se oli meidän mielestä hyvin kaunis kokemus. Lapset tykkäsivät siitä myös. Vähän se oli tietenkin heille jännää. Siellä valitettavasti ei saanut kuvata, joten meillä ei sieltä ole kuvamateriaalia ollenkaan. Kyllä. Ja luostari on siis aktiivinen luostari. Se on yksi alaosuus fransiskaaneista, eli köyhistä veljistä. Kapusiiniluostarin jälkeen mentiin sitten katsomaan Pantheon, joka on ollut jo pitkään kirkko, mutta aikanaan oli kaikkien jumalien temppeli. Pantheonin jälkeen mentiin tietenkin vielä tutustumaan Trevin suihkulähteeseen ja perinteiseen tapaan heitettiin olan yli sinne kolikot Roomaan, kun ei tarinan mukaan ole palaamista, ellei suihkulähteeseen ole käynyt heittämässä kolikoita. Sitten ei muuta illalla enää ehtinyt kuin kamat pakata ja seuraavana aamuna lähdettiinkin kohti Venetsiaa. Siitä lisää sitten seuraavassa jaksossa. Nähdään pian. Hei hei! If you enjoyed this episode, please leave a like and a comment. If you'd like to see our previous episodes, they're over there. And if you want to stay updated, click subscribe or follow us on Instagram and Facebook at Curiosies or with #Kuritreilaa.